On olemassa suuri ero itämaiden ja länsimaiden välillä, varsinkin uskonnollisessa suhteessa. Ja ajattelen nyt itämailla etenkin buddhalaisia maita, sillä buddhalaisen maailmankatsomuksen ja uskonnon perustana on ollut mies, joka tunnetaan myöskin täällä länsimailla. Samoin kuin tunnemme sen ihmisen, Jeesus Kristuksen, joka taas täällä on, täällä länsimailla on ollut kristinuskon alkuun panija. Mutta ero on suuri. Jos matkustamme buddhalaisessa maailmassa itämailla, olimme sitten Ceylonilla, Taka-Intiassa tai siellä Intiassa, missä mahdollisesti voi olla joku buddhalainen, tai Japanissa, Kiinassa, Tiibetissä, niin siellä on sama käsitys kaikilla buddhalaisilla uskovaisilla. Toisin sanoen, kaikilla buddhalaisilla on samanlainen käsitys omasta opettajastaan, mestaristaan, vapahtajastaan. He tunnustavat Buddhan vapahtajakseen ja ottavat turvan hänestä. Mutta he eivät koskaan ajattele hänestä mitään muuta kuin että hän oli ihminen, samanlainen kuin muutkin ihmiset. Mutta hän saavutti valaistuksen. Hän, Gautama Siddhartha, tuli buddhaksi. Itämailla ajatellaan tätä aivan selväpiirteisesti. Gautama oli ihminen, kuninkaan poika. Hän etsi totuutta ja löysi sen. Ja hän voi näin ollen toisia ihmisiä auttaa veljenä ja ystävänä, näyttää heille tietä. Sen tähden, että hän itse oli kulkenut tien päähän ja löytänyt totuuden. Ihminen, joka tuntee tien, voi näyttää sen toisille. Sen tähden buddhalaiset etsivät turvansa Gautama Buddhasta, sillä he uskovat, että hän osaa näyttää lempeitä, rauhallisia, kohtaloonsa tyytyviä ihmisiä. Nuo kansanihmiset, suuret joukot, eivät vaivaa päätään minkäänlaisilla filosofisilla ja metafyysisillä kysymyksillä. He tyytyvät siihen, että karma hallitsee kaikkea elämää. Ihminen on jälleen syntyvä olento ja saavuttaa lopulta nirvaanan, kun hän kulkee Buddhan jäljissä. Heidän käsityksensä elämästä on niin selväpiirteinen ja yksinkertainen. Ainoastaan poikkeustapauksissa tapaa sitten ihmisiä, jotka ovat myöskin ajatelleet kaikkia metafyysisiä kysymyksiä. Näitä voi tavata enemmän juuri pohjoisissa kuin eteläisissä buddhalaisissa kirkoissa, Japanissa, Kiinassa ja ennen kaikkea Tiibetissä. Siellähän on kyllä sitten ihmisiä, jollei juuri kansan, niin pappien ja viisasten keskuudessa, jotka ovat pohtineet mitä syvimpiä metafyysisiä kysymyksiä. Heillä voi olla kyllä sitten teoriansa Buddhasta, ja he voivat sanoa, että Buddha oli avatara. Se merkitsee sanskriitin kielellä jumalainen ruumistus. He tekevät eron ihmisen, Buddhan ja jokaisen Buddhan välillä. Jokainen Buddha on se sisäinen näkymätön enkeliolento, joka pukeutuu Buddhan ruumiiseen. Ja vielä he voivat puhua Amitabha Buddhasta, suuresta hengestä, joka Buddhassa ilmaisi itsensä. Mutta näitä asioita pohtivat ihmiset ovat siellä yläluokkaa. Kansa tyytyy siihen uskoon, että Buddha oli ihminen niin kuin me, ja joka saavutti elämän päämäärän.
ja sen tunnustavat kaikki nuo muutkin ihmiset. Kuinka toista on taas, jos liikumme länsimailla? Jos täällä tiedustelemme ihmisiltä, kuka Jeesus Kristus oli? Saamme kuulla kansan suusta kaikkialla, että Jeesus Kristus oli Jumala, ei ihminen niin kuin me muut. Jumala astui alas maan päälle. Sen uskovat kaikki tavallaan. Ja sillä tavalla Jumala pelasti ihmiskunnan kadotuksen ja pahan hengen vallasta. Se pelastus toteutuu käytännössä kyllä sillä tavalla, että jokainen ihmisyksilö omaksuu ja ottaa vastaan itsessään Jeesuksen Kristuksen pelastustyön, sen armon, minkä Jumala, Isä, osoitti tulemalla maan päälle. Mutta Jeesus Kristus itse, hän ei ollut ihminen. Hän oli Jumalan poika, yhtä Isän kanssa. Jo hänen syntymisensä tänne ihmiskunnan keskelle oli yliluonnollinen. Hän syntyi neitsyestä. Hän ei ollut ollenkaan ihminen niin kuin me toiset. Ja tämä suuri ero itämaiden ja länsimaiden välillä, se panee meidät ajattelemaan. Itämainen käsitys Buddhasta, ihmisestä, joka on saavuttanut täydellisyyden, tiedon huipun, se tuntuu luonnolliselta, inhimilliseltä, ja että niinhän sen täytyy tietenkin olla. Mutta sitten taas tämä länsimainen käsitys Jumalasta, joka on astunut maan päälle, se voi tuntua ensin, jos etsii totuutta ja ajattelee asioita, hieman vastenmieliseltä, mahdottomalta käsittää. Mitä varten Jumala tulisi maan päälle itse? Mitä esimerkkiä Jumala voisi meille näyttää, meille, jotka olemme aivan toista lajia, epätäydellisiä, heikkoja ihmisiä? Ja sitten vasta, kun olemme hieman kokeneet myöskin niitä ristiriitaisuuksia, mitä on ihmiselämässä olemassa, kun olemme oppineet tuntemaan itseämme paremmin, kun näemme oman vaillinaisuutemme, oman heikkoutemme, oman epätäydellisyytemme, silloin meistä alkaa tuntua siltä, että emme me osaa itse pelastaa itseämme. Me emme osaa itse voittaa pahaa. Emme osaa tällaisina persoonallisina ihmisinä luopua kaikesta pahasta ja omasta itsestämme. Tarvitsemme kuin jotakin apua. Elämämme on kärsimystä. Huomaamme aina erehtyvämme. Emme osaa palvella ja rakastaa toisia ihmisiä. Saamme kärsimyksiä, ristiriitoja, väärinkäsityksiä aikaan ja ihmettelemme, kohtahan elämä meiltä loppuu ja meidän täytyy siirtyä kuolemaan toiselle puolelle ja kaikki elämämme ponnistukset ovat jääneet kuin kesken. Emme ole voittaneet itseämme. Emme ole oppineet rakastamaan ihmisiä viisaalla tavalla, niin että tietäisimme, mitä meidän täytyisi heille tehdä. Olemme jääneet epätäydellisiksi, syntisiksi, huonoiksi, vaillinaisiksi. Eikö meillä ole mitään pelastusta? Kun me olemme tätä tunnelmaa kokeneet tässä elämän koulussa, silloin käännymme sisäänpäin ja aivan kuin huudamme ulos elämän avaruuteen. Eikö missään ole sitä Jumalaa, joka meitä auttaisi? Eikö Jumala,
joka tämän kaiken on saanut aikaan, jonka lapsia, tuotteita mekin olemme. Eikö hän voisi meitä auttaa ja tukea meitä taisteluissamme? Ja eikö hän voi puhdistaa, ainakin hiukan lohduttaa, nostaa, suojella meitä, edes hieman puhua, että meidän pyrkimyksemme eivät ole turhia? Eikö ole sellaista Jumalaa, jonka turviin me voisimme rientää? Ja kun me olemme tämän tunnelman ymmärtäneet, olemme myöskin ymmärtäneet, mikä tunnelma on ollut länsimailla kristikunnan takana. Itämailla buddhalaiset katsovat elämään niin selvästi siltä kannalta, että se on jälleen syntymistä ja että ei ole mitään kiirettä. He elävät, suorittavat karmaansa, kulkevat Buddhan jäljissä, mutta erikoista kiirettä ei ole. He syntyvät uudestaan ja pääsevät lopulta nirvanaan. Heitä ei ole mikään muu odottamassa kuin jälleen syntyminen ja nirvana. Tietysti, jos he kuoleman jälkeen ajattelevat helvettejä ja muita, mutta sehän on ohimenevää. Buddhalainen kuolee rauhallisesti ja iloisesti. Hän tietää saavansa jatkaa elämäänsä. Mutta täällä länsimailla ei ole ollut runsaaseen 1,5 vuosituhanteen mitään sellaista lohdutusta, että elämällä olisi tarkoitus. Ei ole ollut kuin jyrkkä ajatus, mihinkä tästä joutuu, jos ei pääse Jumalan luo. Ja silloin ihminen on voinut tuntea Jumalan läsnäoloa ja kaipuuta ihan tässä jokapäiväisessä elämässä. Näin ollen me ymmärrämme, kuinka täällä länsimailla on uskottu sellaiseen jumalaiseen vapahtajaan, joka todella auttaa ihmisiä ristiriidoissa ja vaikeuksissa, pelastaa heitä persoonallisesti. Tuon me ymmärrämme, mutta kysymme, syntyikö tämä persoonallisen vapahtajan kaipuu itsestään elämän vaikeuksien keskellä, kun ihmiset kamppailivat? Vai onko se syntynyt jonkunlaisena oppina heti alusta? Sillä asiahan on aivan erilainen, jos joku käsitys syntyy elämän koulussa itsestään, tai on opetettu, ja ihmiset ovat tottuneet sitten vähitellen niin ajattelemaan. Asiassa on ero, sillä ihmiset länsimailla ajattelevat kaikki, että tämä on oppi, joka on tullut ylhäältä jumalaisen ilmoituksen kautta, ja sillä opilla on totuusleima. Se ei ole mikään sellainen käytännöllinen oppi ja huomio, joka on syntynyt itsestään elämän kokemuksista, vaan se on teoria, joka on annettu elämän näkemyksenä heti alusta. Sen tähden luonnollisesti kysymme, mitenkä täällä länsimailla oikein on? Syntyikö tämä käsitys Jeesuksen Kristuksen jumaluudesta, että hän oli Jumala maan päällä, vasta silloin, kun unohdettiin jälleen syntymisoppi ja kun se kiellettiin? Siis onko ollut alusta lähtien jotain syytä ajatella niin, että Jeesus Kristus oli Jumala? Itämailla ei ole tarvinnut ajatella sillä tavalla.
Siellä ajateltiin alusta lähtien, että Buddha on ihminen. Mutta miten on länsimaalainen käsitys? Opetettiinko sitä alusta lähtien? Tämä on tärkeää tietää. Sillä jos me huomaisimme, että tuo käsitys jumalaisesta vapahtajasta syntyi vasta silloin, kun länsimaalaiset kansat olivat kieltäneet jälleen syntymisopin, eivätkä enää ymmärtäneet Jeesusta ihmisenä. Silloin siinä käsityksessä Jeesuksen jumaluudesta ei tarvitse piillä totuutta. Mutta jos se on ollut alusta lähtien, silloin on ollut suunnaton ero itä- ja länsimaiden välillä. Ja silloin täytyy kysyä, mikä on totuus tässä kaikessa? Sen tähden totuuden etsijöinä käännämme katseemme kristinuskon alkuaikoihin ja kysymme, miten oli silloin, kun kristinusko syntyi ensimmäisissä seurakunnissa. Nyt meidän täytyy sanoa, että kun menemme siihen varhaisimpaan tuttuun seurakuntaan Jerusalemissa, jossa apostoli Pietari ja muut olivat johtajina, teemme sen merkillisen havainnon, että he ajattelivat Jeesusta ihmisenä. Mutta kun vähän tarkemmin katselemme, huomaamme myöskin, että hän ei sittenkään ollut heidän mielestään aivan tavallinen ihminen. He uskoivat, että hän oli noussut kuolleista. Ensimmäiset apostolit olivat nähneet hänet kuolleista nousseena. He todistivat, että hän oli aivan sama kuin ennen kuolemaa. Hänellä oli ruumiissaan kaikki ne haavat ja merkit, kun häntä piiskattiin ja orjan tappura kruunu painettiin hänen päälaelleen. Nämä merkit olivat kaikki jäljellä hänen ruumiissaan. Sen todistivat ne kristityt, jotka saivat hänet silloin nähdä. Hän oli elävä ja osasi vielä tulla huoneeseen, vaikka ovet olivat lukitut. Tämä oli ensimmäisten kristittyjen suuri usko, että heidän veljensä Jeesus natsarealainen oli voittanut kuoleman ja luvannut heille, että hekin voivat voittaa kuoleman. Ja he olivat vielä tulleet siihen käsitykseen, että ei heidän tarvitse käydä kuoleman läpi samalla tavalla kuin Jeesus, että heitä rääkättäisiin sillä tavalla. Olihan Jeesus sanonut, monet teistä eivät kuole ennen kuin minä tulen takaisin. Ja he käsittivät, että kun Jeesus tulee takaisin, perustaa hän 1000-vuotisen valtakunnan. Ja silloin ne, jotka eivät ole kuolleet, jäävät elämään, mutta ne, jotka ovat suuressa uskossa kuolleet, nostetaan haudoistaan. Se oli suuri lohdutus heille, että Jeesus tulee kohta takaisin. Hän näyttäytyi silloin tällöin. Se oli tilapäistä. Mutta he odottivat, että hän tulee ollakseen aina heidän kanssaan. Taas evankeliumien ja tavallisen uskon mukaan Jeesus verrattain pian nousi taivaaseen. Hän hävisi eikä ilmestynyt enää sillä tavalla heidän keskelleen, ja he jäivät odotuksen tilaan.
Ja taas salaisemmat traditiot, esimerkiksi Pistis Sofiassa, kertovat, että Jeesus eli 11 vuotta ennen kuin hän meni taivaaseen. Evankeliumien mukaan taivaaseen astuminen tapahtui muutaman kuukauden perästä, mutta toisten traditioiden mukaan Jeesus eli 11 vuotta ja sitten vasta nousi taivaaseen, eikä esiintynyt enää sillä tavalla kuin ennen. Nyt huomaamme, että jotkut jäsenet ensimmäisessä seurakunnassa, kun Jeesusta ei alkanut kuulua, alkoivat ajatella näin. Hän luultavasti ei ollutkaan kuollut ristinpuulla. Hän oli ainoastaan valekuollut ja virkosi sitten eloon. Ja vasta sitten, kun hän astui taivaaseen, hän todellisesti kuoli. Oli luonnollista, että jotkut asioita ajattelevat johtuivat siihen materialistiseen ajatukseen, että Jeesus ei kuollut. Että hän virkosi eloon uudestaan ja eli taivaaseen astumiseen saakka. Silloin hän kuoli. Ja he ajattelivat, että milloin Jeesus sitten palaa. Vuosi kului toisensa jälkeen niin, että usko lopulta muuttui alakuloiseksi. Sitten me tiedämme, että roomalaiset tulivat ja hävittivät Jerusalemin, ja siihen häipyi ensimmäinen seurakunta. Sitä ennen olivat apostolit poistuneet sieltä. Pietaristahan kerrotaan legendassa, että Pietari oli Roomassa ja kärsi siellä marttyyrikuoleman. Ja että se tapahtui jo 50 tai 60 luvulla. Se olisi siis tapahtunut jo ennen Jerusalemin hävitystä. Myöskin huomaamme, kuinka ensimmäisessä seurakunnassa Jerusalemissa verrattain alussa jo oli mies, Stefanus, joka kärsi marttyyrikuoleman ja joka oli itse asiassa kristikunnan ensimmäinen marttyyri. Hänet kivitettiin ja silloin hän näki, että taivaat hänelle aukenivat, siis näkymätön maailma. Ja siellä hän näki Jeesus Kristuksen, niin kuin hän tulkitsi ja sanoi, Jumalan oikealla kädellä, Jumalan oikealla puolella. Ja hänelle muistui mieleen sana, jonka oli kerrottu Jeesuksen sanoneen. Minulle on annettu kaikki valta taivaissa ja maan päällä. Siellä Jeesus, siis näkymättömässä, näkymättömyyden taivasten valtakunnassa, on aivan kuin Jumalan edustaja. Hän on kuin Jumala, ja hänellä on kaikki valta taivaissa ja tulevaisuudessa myöskin maan päällä. Ja silloin oli luonnollista, että Stefanuksen mielen ja sielun täytti sanomaton riemu ja onni. Hän joutui ekstaassitilaan ja ymmärsi, että Jumala, toisin sanoen elämän oma salaperäisin tausta, on tämän uskon lähettänyt maan päälle. Tämän oman poikansa Kristuksen hän on lähettänyt maan päälle. Ja joka vaelsi täällä. Ja silloinhan ei ole minkäänlaista hätää. Ei voi olla yksikään ihmissielu enää hädässä, koska Jumala itse jollain ihmeellisellä, salaperäisellä tavalla on auttanut meitä kaikkia.
Näin se kuvastui Stefanukselle. Ja siellä seisoi pienen matkan päässä Saulus, joka katseli Stefanuksen marttyyrikuolemaa. Hän aivan kuin tärähti sisässään, mutta hän ei siitä välittänyt. Hän jatkoi jonkun ajan kuluttua taas vainojaan. Mutta pian tapahtui hänelle jotain samanlaista. Damaskoksen tiellä hänkin jo näki Kristuksen Jumalan oikealla kädellä ja muisti ehkä sanat. Minulle on annettu kaikki valta taivaissa ja maalla. Hän kerrassaan järkyttyi. Suuri muutos tapahtui hänessä. Ja Sauluksesta tuli Paulus, Paavali. Ja hän, apostoli Paavali, lähti puhumaan juuri salaperäisestä Jeesus Kristuksesta, vapahtajasta, joka elää näkymättömissä ja joka on jollain merkillisellä tavalla vaikuttanut koko ihmiskunnan elämään, aivan yliluonnollisella, näkymättömällä tavalla. Siihen Paavali perusti koko sanomansa. Ja kun hän sitten tapasi Pietarin ja muut apostolit Jerusalemissa, nämä apostolit eivät voineet mitään sanoa Paavalia vastaan näissä opinkappaleissa. He olivat ainoastaan hieman eri mieltä siitä, sopisiko puhua näistä asioista pakanoille ja levittää sitä uutta uskoa heille, sillä Pietari ja muut olivat käsittäneet, että se oli tarkoitettu israelilaisille, juutalaisille ennen kaikkea. Mutta Paavali vastusti heitä siinä. Hän sanoi, että totuus on kaikkia varten. Hän tahtoi puhua tästä sanomasta kaikille, ja apostolit sopivat keskenään, että Paavali puhuu pakanoille. Sitten myöskin Tuomas, joka kallisti korvansa Paavalin puheille, ja hän lähti sitten myöskin saarnaamaan pakanoille. Nyt syntyi myöskin aivan alussa sellainenkin käsitys, että Jeesus on Jumalan poika ja hyvin lähellä Jumalaa. Että Jeesus Kristus ei ole samanlainen kuin muut ihmiset. Ja meidän täytyy siis tunnustaa, että alussa on ollut tämäkin näkökohta, että Jeesus Kristus on jumalainen. Se on ollut alusta lähtien. Ja ainoastaan aivan alussa, lyhyen aikaa, oli olemassa käsitys, että Jeesus oli ihminen, muista poikkeava kylläkin. Mutta hyvin pian Jeesuksen ristinkuoleman jälkeen syntyi toinenkin käsitys. Ja se ei syntynyt sen kautta, että Jeesus esimerkiksi eläessään olisi sanonut, ettei hän ole tavallinen ihminen, vaan Jumala. Kyllä hän saattoi viitata johonkin sellaiseen, mutta sitä ei osattu ymmärtää samalla tavalla hänen kuolemansa jälkeen. Kun Paavali ja Stefanus näkivät hänet näkymättömässä maailmassa, ja sellaisella tavalla, että hän ei suinkaan ollut vain mikään kirkastettu ihminen. Silloin voimme sanoa, että se usko ja katsantokanta syntyi aivan käytännöllisellä tavalla kokemuksen, ei opetuksen kautta. Ja tätä käsitystä ajateltiin ja kehiteltiin pitkän aikaa.
Kun tämä Paavalin näkökanta voitti enemmän ja enemmän alaa, kun kristityt vähitellen myönsivät, että niin se on, ja alusta lähtien muodostivat toisenlaisen katsantokannan länsimaiden vapahtajasta kuin mitä itämailla ajateltiin, itämaiden vapahtajasta. Kun alusta saakka tuli tämä kanta yleiseksi, että Jeesus oli Jumalan poika, on luonnollista, että uskovaiset alkoivat pohtia, kuinka oli mahdollista, että Jumala saattoi tulla maan päälle ja kuinka se kaikki tapahtui. Ja nyt tiedämme, että kaikkiin kristillisiin kirkkoihin on jäänyt se katsantotapa, joka selitti, että Jeesus oli Jumalan poika, yhtä isän kanssa, joka yliluonnollisella tavalla syntyi tänne maan päälle. Hänellä oli fyysinen ruumis, kuten toisillakin, mutta se oli yliluonnollisesti syntynyt. Sitten oli toinen näkökanta, joka unohtui vähitellen kirkosta, niin että sitä ei ajattele enää kukaan. Se oli niin sanottu dogeettinen näkökanta, jonka mukaan Jeesus Kristus syntyi tänne maan päälle ilman fyysistä ruumista. Hänellä oli ainoastaan harharuumis. Hän poikkesi sillä tavalla kaikista muista ihmisistä, että hänellä oli ainoastaan jonkunlainen eetteriruumis. Ne gnostikot, jotka niin ajattelivat, nimittivät sitä endokee. Jeesus syntyi endokeehen, harharuumiiseen. Mutta sitten se näkökanta unohtui, sillä eiväthän ihmiset ja suuret joukot osanneet käsittää sellaista harharuumista. Sehän oli heidän mielestään kuin näytelmää, jos ei Jeesuksella ollut todellista ruumista ja jos hän ei voinut kärsiä ja tuntea niin kuin muutkin ihmiset. Eihän hän ollut astunut silloin maan päälle. Joukot tunsivat sisässään, että jos Jumala tuli maan päälle, hänen tuli olla kuin ihminen, omata inhimillinen ruumis, osata tuntea kaikkea, mitä ihminen voi tuntea, pahaa, itsekkyyttä, ja voittaa ne sairaudet, kärsimykset ja kaikki, mitä tämä inhimillinen fyysinen elämä tuo mukanaan. Silloin vasta voi ajatella, että Jumala oli tullut ihmisenä maan päälle. Ja sen tähden eivät suuret joukot hyväksyneet dogetismia, vaan pysyivät sillä kannalla, että Jeesus, vaikka hän oli Jumalan poika, kuitenkin syntyi tavalliseen inhimilliseen ruumiiseen, joka kärsi, iloitsi, rakasti, niin kuin ihminen tekee. Ja se käsitys on ollut vallalla tähän päivään saakka. Nyt on meidän teosofinen aikamme tätä käsitystä selittänyt tarkemmin. Se on edelleenkin koettanut näyttää, että Jeesus Kristus, niin kuin Buddhakin, oli ihminen. Että Jeesus oli todellinen ihminen, fyysisessä ruumiissa asuva inhimillinen olento, joka ei ollut syntynyt tänne millään yliluonnollisella, vaan aivan inhimillisellä tavalla. Aivan kuin Buddha ja muut suuret profeetat ja viisaat. Ja sitten tämä ihminen, Jeesus, kun hän oli saavuttanut määrätyn iän, noin 30 vuotta, hän Jordanin kasteessa otti vastaan jotain, jota on teosofisella ajalla nimitetty Kristukseksi. Ja sillä tavalla
on tehty ero Jeesuksen, ihmisen ja tämän Kristuksen välillä, joka laskeutui häneen Jordanin kasteessa. Tämä on sellainen mystinen näkökanta, josta on puhuttu paljon tämän meidän teosofisen aikamme viimeisinä vuosikymmeninä. Ja siinäkin näkökannassa olemme voineet huomata pieniä eroavaisuuksia. Toiset sanoivat, että Jeesus oli ihminen, niin kuin me muut ihmiset, mutta sellainen ihminen, joka oli edellisissä jälleensyntymissä puhdistanut itsensä ja tullut pyhäksi opetuslapseksi. Ja hän sitten Jordanin kasteessa luovutti ruumiinsa korkeammalle olennolle, mestarille, vapahtajalle, jollekulle sellaiselle olennolle, joka ehkä jonkunlaisena avataarena syntyi maan päälle ja käytti Jeesuksen ruumista. Ja tätä olentoa on nimitetty Kristukseksi. Kristus oli tämän näkökannan mukaan toinen kehittyneempi enkeli, eli Jumal-olento, joka astui Jeesuksen ruumiiseen Jordanin kasteessa. Jeesus itse omana persoonallisuutenaan poistui ja jätti oman puhdistetun ruumiinsa Kristuksen käytettäväksi. Tällainen näkökanta on itse asiassa melko yleinen teosofisissa piireissä. Teosofiset suuret opettajat Besant, Leadbeater, Steiner, kaikki selittävät juuri näin. Jeesukseen astui silloin toinen olento. Ja kun käännämme katseemme kristikunnan ensimmäisiin aikoihin, niin huomaamme, kuinka ensimmäisellä vuosisadalla oli gnostilainen seurakunta, joka ajatteli myös tähän suuntaan. Mutta kun katselemme evankeliumeja, Johanneksen evankeliumia esimerkiksi, ja kun luemme Paavalin kirjeitä, silloin emme löydä tällaista. Emmekä näe, että Kristus olisi ollut toinen minä-olento, joka olisi tullut Jeesukseen. Vaan näemme päinvastoin ja selvästi Johanneksen evankeliumista, että Kristus oli Jumalan poika, sana, logos, joka Jordanin kasteessa sitten yhtyi tietoisesti Jeesukseen, mutta joka itse asiassa oli aivan kuin Jeesuksen takana alusta lähtien, että Jumalan sana ilmestyi maailmaan, logos tuli maailmaan, Jeesuksen kautta ja Jordanin kasteessa Jeesus tuli täysin tietoiseksi siitä, että hän otti logoksen vastaan. Jotenkin näin on Johanneksen evankeliumissa. Ja sen tähden itsekin kysymme, miten tämän asian laita on. Tahtoisimme itsekin tietää ja ymmärtää jotakin tästä asiasta. Emme tahtoisi ottaa vastaan ilman muuta vain, mitä muut ihmiset sanovat. Paitsi se, mitä evankeliumeissa sanotaan, se on meille arvokasta. Me tahdomme tietää, nähdä ja ymmärtää, kuinka nämä asiat ovat. Ja silloin ehkä etsiessämme lopulta teemme sen havainnon, josta täällä on ollut puhetta viime esitelmissä, että Jeesuksen aura tulee meidän yllämme. Toisella kielellä, pyhä henki tulee meidän yllämme, niin kuin evankeliumien kertomuksessa sanotaan. Pyhä henki laskeutui Jeesuksen yli Jordanin kasteessa. Samalla tavalla voimme sanoa, että pyhä henki
laskeutuu meidän ylitsemme. Ja silloin se asettaa meidät yhteyteen Jeesuksen Kristuksen auran kanssa. Ja meille selviää siinä samassa, että kun se pyhä henki laskeutui Jeesuksen ylle, oli se ainoastaan aura, joka tuli isästä, sana eli täydellinen ihminen. Jumalan mielessä, järjessä oleva täydellisen ihmisen, täydellisyyden elävä kuva valtasi Jeesuksen, laskeutui häneen Jordanin kasteessa. Nimitämme sitä Kristukseksi mystiikassa ja okkultismissa. Sitä kuvaa, joka on ollut maailman alusta saakka. Tämä täydellinen ihminen laskeutui pyhänä henkenä, eli aurana, Jeesukseen Jordanin kasteessa. Ja se oli isän aura, isän poika, Kristus. Ja se oli Kristuksen aura. Se yhtyi Jeesukseen. Ja hänen oma auransa, se mikä hänellä oli, oli kuin läpinäkyvä ja kirkas. Siinä ei ollut mitään karmaa, ei mitään pahaa. Se oli aivan kirkas, miltei olematon aura. Ja tähän laskeutui Kristus, Jumalan poika, isästä lähtevä pyhä henki. Jeesuksen oma aura haihtui siihen, mutta hänen oma minänsä jäi ja otti vastaan täydellisyysihanteen Jumalan pojan. Kristuksen aura aivan kuin pyyhkäisi kaiken pois, ja Jeesus yhtyi siihen ja tuli samalla Jumalan pojaksi, jolle on annettu kaikki valta taivaissa ja maan päällä. Sillä hänen tajuntansa käsitti silloin heti tämän aurinkokunnan, ennen kaikkea maapallon, kaikki elävät olennot. Ja Jeesus natsarealaisesta oli tullut Jeesus Kristus. Kun Stefanus tai Paavali ottivat, tai kun joku muu ottaa vastaan pyhän hengen, niin se lähtee ikään kuin isästä ja pojasta. Siinä on nimittäin silloin mukana Jeesus Kristus, joka ensimmäisenä otti tällä tavalla vastaan Kristuksen koko olemukseensa. Jeesus Kristus on siinä mukana. Ja on kuin Jeesus Kristus lähettäisi pyhän hengen, sillä se pyhä henki tekee ihmisen silloin yhdeksi Jeesus Kristuksen auran kanssa, joka täyttää tämän maapallon ja on tässä aurinkokunnassa. Ja ihminen on silloin uudesti syntynyt pyhästä hengestä. Kuinka tällainen tapahtuma oli mahdollinen ihmiselle? Kuinka se oli mahdollinen Jeesukselle? Kuinka se ei ollut siinä määrin tapahtunut esimerkiksi Buddhalle? Buddha löysi totuuden. Ja se merkitsee, että Buddha yhtyi juuri tähän täydelliseen ihmiseen Jumalan kuvaa. Mutta kun Buddhan auraa katselee, se on kyllä mahdottoman suuri, mutta se ei ole läheskään niin kuin Jeesus Kristuksen aura nyt.
Ja Buddha on erikoinen olento, ihminen, joka on ottanut Kristuksen vastaan, mutta johonkin määrättyyn kohtaan saakka. Ei niin läpeensä täydellisesti kuin Jeesus otti Jordanin kasteessa sen vastaan. Buddha ei kyennyt sillä tavalla vielä. Ja näin ollen luonnollisesti kysymme, miten on mahdollista, että sellainen saattoi tapahtua Jeesus natsarealaiselle? Miksei se saattanut tapahtua Buddhalle tai jollekulle muulle? Mikä oli erikoista Jeesuksessa, että se saattoi tapahtua? Ja silloin olen uskaltanut esittää vastauksen, jolle en vaadi mitään auktoriteettiarvoa. Pyydän, että jokainen kokisi sitä. Se vastaus on, että Jeesus, joka kyllä oli ihminen, ei kuitenkaan ollut ihminen siinä mielessä, että hän olisi syntynyt uudestaan ja uudestaan maan päälle. Vaan Jeesus oli, niin kuin Buddha ja jotkut muut olivat, niitä ensimmäisiä ihmisiä, jotka olivat syntyneet kuussa, niin kuin mekin olemme tulleet eläinkunnasta ihmisiksi kuu manvantarassa. Mutta me synnyimme vähitellen, niin kuin eläinkunnasta nousu ihmiskuntaan tapahtuu. Mutta Jeesus, Buddha ja eräät muut olivat kaikista ensimmäisiä, jotka syntyivät ihmisiksi, niin että he saivat myöskin pukeutua inhimillisiin muotoihin jo siellä kuussa. He olivat ihmisiä kuuman vantarassa. He syntyivät eläinkunnasta ja liittyivät ihmiskuntaan. He saivat kokea, mitä ihmiskunta saattoi silloin kokea. Ne kokemukset eivät olleet samanlaisia kuin ne, mitä me saamme täällä nyt kokea. Mutta ne kokemukset saattoivat kehittää inhimillistä järkeä eläimestä syntyneen tunteen rinnalla, joka ehkä oli kyllä jaloa. Useimmat saivat kokea inhimillistä elämää maan päällä. Kuusta oli aineellisessa merkityksessä muutettu jo varhemmin tänne. Mutta kun tuli aika siirtyä tänne maan päälle, silloin tänne tuli Veenuksesta ja Merkuriuksesta suuria auttajia ja perustivat suuren salaisen veljeskunnan. Toisella kielellä keskusyliopiston tänne maan päälle. Sitä nimitettiin paratiisiksi, eli Edenin puutarhaksi hebreasta käännettynä. Silloin siihen kouluun oli jokaisella ihmisellä tilaisuus päästä, ja on vielä edelleen, sillä se koulu on yhä olemassa. Tuollaiset asiat järjestetään aina etukäteen. Emmehän me ihmiset tee mitään miettimättä ensin ja tuumailematta. Ei koulu tai yliopisto täälläkään ole siinä hetkessä valmis, kun se on päätetty perustaa. Samalla tavalla myöskään näissä koko ihmiskuntaa koskevissa suuremmissa asioissa ei tapahdu mitään umpimähkään, vaan kaikki mietitään tarkasti etukäteen. Niinpä ne viisaat, jotka tulivat muualta, tiesivät, kuinka ihmiskunnan piti laskeutua aineeseen, karkeampaan muotoon ja alkaa suuri kamppailu itsekkyyttä vastaan. Ja silloin tarvitaan sellainen koulu. Mutta
Silloin tarvitaan aina myös suoranaista apua. Ja erinomaisen tärkeä kohta avunannossa on se, että kun ihmiskunta on joutunut niin alas aineeseen, että heitä ei pelasta mikään muu kuin sellainen sysäys, että jumalainen elämä laskeutuu ja aivan kuin ravistaa ihmiskuntaa, tulee lähelle ihmisten omaa tuntoa, järkeä ja sydäntä. Ja silloin jonkun ihmisen täytyy tuoda näkymättömistä maailmoista tuo jumalainen totuus ihmiskuntaan. Siis jo miljoonia vuosia aikaisemmin näkivät viisaat, mitä tulisi tapahtumaan, että Jumalan täytyi ruumistua maan päälle. Ja silloin heti siellä alussa kysyttiin, koska tuo inkarnaatio ei voinut tapahtua ilman ihmisminää. Silloin kysyttiin, tahdotteko te kaikki olla mukana siinä työssä? Ja yhden teistä täytyy silloin uhrautua sillä tavalla, että hän on koko ajan silloin ainoastaan tuossa paratiisissa. Hänen täytyy säilyttää oma minuutensa aivan puhtaana, kunnes inkarnaatio voi tapahtua. Ja hän saa elää ainoastaan noiden toisten toveriensa korkeammassa minässä. Tahdotteko te tehdä liiton keskenänne, että autatte toisianne? Buddha ja Jeesus olivat heti valmiit, ja myöskin toiset. Ja Jeesus sanoi, että hän mielellään uhrautuu sillä tavalla, että hän ei synny fyysiseen ruumiiseen ja jää odottamaan tuohon keskuskouluun ja on vuorovaikutuksessa toisten kanssa, jotka syntyvät tänne ihmisinä ja käy inhimillisen ponnistuksen sitten läpi tällä tavalla. He olivat kyllä jo kuuman vanttarassa kasvaneet ja ponnistaneet, mutta täällä maan päällä oli vaikeammat olot. Aine vastustaisi enemmän, ja sen tähden oli suurempi taistelu vielä kaikkien edessä. He mielellään antautuivat siihen, ja Jeesus jäi sinne elämään. Ja elämään vain kokonaan toisten korkeammassa minässä. Yhdeltä kannalta katsoen hän oli siis kuin heidän enkelinsä, joka lohdutti heitä. Mutta hänelle oli ääretön kärsimys olla pois maan taisteluista, kun toiset kamppailivat. Mutta se kuului tuohon suureen ohjelmaan ja suunnitelmaan. Sitten tuli aika, että inkarnaatio tapahtui, ja Jeesus sai vanhemmikseen sellaisen miehen ja naisen, jotka olivat kauan, miljoonien vuosien aikana valmistautuneet siihen, niin että heidän verensä olisi niin puhdas kuin mahdollista, että se, minkä he antavat perintönä, olisi niin puhdas kuin mahdollista. Jeesus syntyi heidän luokseen ilman mitään karmaa. Hänen minuudessaan ei ollut mitään tietoa synnistä ja pahasta. Hän oli viaton, syytön, karmaton, kun hän syntyi. Ja se, minkä hän toi mukanaan vereensä, oli aivan puhdasta. Se oli kristallia. Siinä ei ollut mitään itsekästä ja sellaista, mitä muutoin ihmisillä on. Ja vanhemmiltaan Jeesus, hän sai mahdollisimman vähän.
ei paljon mitään, niin että hänen verensä oli aivan puhdas. Meidän kaikkien ihmisten veri on pahan ja synnin saastuttamaa. Sellaiseen vereen ei olisi Jumalan täydellisyyskuva voinut laskeutua. Olisi jossain määrin voinut laskeutua, kuin ikään kuin joihinkin suuriin profeettoihin. Mutta ei kokonaan olisi voinut laskeutua jokaiseen veripisaraan ja ottaa koko Kristuksen olemuksen ja täyttää jokaiseen verisoluun. Sen ihmisen täytyi olla kokonaan puhdas. Sen tähden oli niin paljon rakkautta uhrattu ja niin paljon työtä tehty, että Jumala saattoi astua maan päälle. Ja nyt on siinä meidän vahvuutemme kallio, meidän voimamme. Siinä on meidän kaikkemme. Yksi meistä, ensimmäinen veli, osasi uhrautua miljoonia, kymmeniä, ehkä satoja miljoonia vuosia, ehkä kuusta lähtien, ja sitten toista kymmentä miljoonaa vuotta Edenin puutarhan alusta. Hän suorittaa yhä tehtäväänsä. Ja ei ole ihmeellistä, jos täällä länsimailla on alettu sellaista ihmistä, joka on niin uhrautunut, palvomaan Jumalana. Mutta se on silloin erehdys. Jos ajatellaan esimerkiksi vain Jeesus Natsarealaista, eikä Buddhaa ja niitä toisia. Sillä he kaikki ovat uhrautuneet ja ansainneet samalla tavalla meidän palvontamme. Sen tähden sanotaankin, ei ihmisiä saa palvoa. Ei saa palvoa Buddhaa, ei Jeesusta, ei yhtään ainoaa vapahtajaa, joka on tullut meidän ihmiskuntaamme. On ainoastaan palvottava Jumalaa hengessä ja totuudessa ja tunnettava ääretöntä rakkautta niitä kohtaan, jotka ovat koettaneet auttaa ja onnistuneet siinä auttamisessa.